Ateismi on siitä hämärä ajatus, että jos me puhutaan ateisteista, niin se tuntuu olevan tosi moderni ajatus. Sitten toisaalta kun tutustuu antiikin Kreikan filosofiaan, niin sielläkin saattaa tömähtää ateistisiin ajattelijoihin. Mutta jos me puhutaan keskiaikaisesta Euroopasta, niin ateismi on semmoinen ajatus, joka ei tule mieleen näin kuin kirjoina eikä ajatuksina. Ja tämä on tavallaan erikoista, koska jos niin antiikin Kreikassa että nykyaikana on ateisteja, niin siinä välissä on semmoinen jännittävä ateistin kokoinen aukko. Ja meidän täytyy tavallaan kysyä, että miksi? Ja tämä on erityisen ankara, kun nykyään länsimaissa uskonnollisuus on jopa vähän semmoinen, että se maistuu monesti vähän vaihtoehtoiselta kulttuurilta, joka vaatii vähintään ankaraa ylläpitoa. Eli jos sä olet uskonnoton, niin sun täytyy vaan ainoastaan pinnistellä jouluna ja pääsiäisenä. Mutta jos sä olet uskovainen, niin sulla on ne kaikki jotain 300 ja risat päiviä ne loput. Et minkä takia nykyään tämä kristillinen länsi on sellainen, että täällä sitten ateismi on palannut. Et jos se keskiajan ateismi puute johtuu siitä, että kristityillä oli niin hyvät argumentit, niin mitä siellä sitten on tapahtunut prosessissa. Ja tämä on tämmöinen, mihin on mun mielestä hyvä napsia mietteitä. Ja mä olen nyt sitten tutustunutkin tähän liittyen tämmöiseen Dale Gowanin kuvaukseen ateismin historiasta. Hän on tuottanut tämmöisen teoksen kuin Atheism for Dummies. Ja hän sitten kuvaakin yhdessä videossaansa, että minkälaista tämän kirjan tekeminen oli. Ja siinä sitten on erinäköinen määrä faktoja, joita sitten pidin kiinnostavana. Toinen video, jota käytän tässä lähteen, on ollut tämmöinen Alec Rajin tutkielma. Hän on historian tutkijan näkökulmasta tutkinut ateismin historiaa. Ja mä pidän hänen lähestymistapaansa jotenkin ihastuttavana. Eli hän ei näe sitä silleen normaalisti. Eli hän näkee, että maailmankuvat ja niihin liittyvät kulttuurit ja elämäntavat eivät ole mitään sellaisia, että ensin tulee joku filosofi, jolla on filosofia, josta tulee oppisuuntaus, ja sitten se suostuttelee ihmiset mukaan. Ei. Usein hän näkeekin, että tilanne menee just päinvastoin, eli ensin on jokin tämmöinen pohjavire, ja vasta myöhemmin filosofit luovat sitten sen oikeutuksen. Ja näin ollen voidaan sanoa, että ensin on se fiilis, että ateismille on tarvetta, ja vasta sen jälkeen filosofit alkavat luomaan perustaa koherentille ateismille, joka on myös tämmöinen ajatus- ja oppisuuntaus. Ja tämä tavallaan kääntää aika isosti nurin sen perusnäkökulman, mikä on. Eli moni selittää, että meillä on ateisteja sen takia, että filosofit on ensin luoneet perustan koherentille ateismille, ja sitten luonnontiede tuli ja hoiti loput. Mutta tosiaan Alec Rajilla on semmoinen hyvin samantapainen suhtautuminen ihmisiin, maailmankuviin ja kulttuuriin kuin itsellänikin. Ja hän näkee, että itse asiassa keskiajalla ihan semmoista de facto ateismia oli aika paljon. Sitä ei voi kutsua filosofiseksi ateismiksi, eikä se välttämättä ollut ateismia määritelmällisesti, siis siinä mielessä, että henkilö ei usko Jumalaan. Mutta ne oli kuitenkin oleellisesti protoateisteja, ja ne on ollut de facto uskonnottomia. Ja tämä on tavallaan luonut sen pohjan, jonka varaa niitä filosofisia argumentteja on sitten myöhemmin alettu rakentelemaan. Toki siis on aina muistettava, että ajatuksia on jonkin verran ollut olemassa taatusti. Ja tämä Gowan kuvaakin, miten keskiajalta ateistien löytäminen on hankalaa, koska yleisesti ottaen sekä teokset että ateistit on vähän tuhottu niin sanotusti, tai vähintään vaiennettu. Mutta kun kuuntelee vinkunaa, niin pystyy sitten huomaamaan, eli kun kirkko vastusti jumalattomuutta, niin siitä herää tavallaan huomioita ja tästä jää dokumentteja. Ateisteja havaitsee helpommin
kun seuraa kirkonmiesten tyrmistymistä. Ja tämä on tavallaan aika siisti juttu, koska tämä kertoo sen, että ateismi on jokin muu kuin avoin ja siisti ja julkinen ilmiö ollut, ja semmoisten tutkiminen vaatii tämän tyyppisiä näkökulmia, ja ne on ihan perusteltuja. Toki siis täytyy muistaa, että ei ateismin vastustaminen ole ollut pelkästään kristittyjen homma, että jopa siellä antiikin Roomassa esimerkiksi tiedetään, että niitä ateistisia ajattelijoita on moitittu. Ja esimerkiksi Cicero, joka itse oli varmasti ainakin vähintään lievästi skeptinen uskontoa kohtaan, niin esimerkiksi argumentoi aikansa ateisteja vastaan. Ja itse asiassa tämä Cicero on se, minkä takia me tiedetään, mitä nämä ateistit on ylipäätään sanoneet. Ja tämä sama ilmiö itse asiassa tapahtunut myöskin kristinuskon kohdalla. Eli kristinusko on säilyttänyt varhaisia ateistisia ajatuksia ja argumentteja ihan sen takia, että jotta sinä voit ensin kritisoida jotain, niin sinun täytyy kuvata se kritiikin kohde. Asiallisen kritiikin minimivaatimus on jo keskiajalla ollut kritiikin kohteen oikea kuvaaminen. Ja sen vuoksi esimerkiksi varhaisen kristinuskon aikainen Celsuksen kirja tunnetaan. Ja se on vanhimpia meidän tietämiämme kunnollisia ja jäsennettyjä kristinuskoa vastaan hyökkääviä kirjoja. Ja se tunnetaan sen takia, että kristinuskon arvohenkilöt saivat peppukipua ja olivat niin vihaisia teokselle, että ne kopioi sen kirjan riviriviltä ja kohta kohdalta kritisoivat sen. Ja vasta sen jälkeen ne lähtivät tuhoamaan sen itse kirjan, mikä tarkoittaa sitä, että kun me poistetaan näistä teoksista se kritiikkiosio, niin me saadaan aika hyvin tiivistetty, että mitä se alkuperäinen kirja piti sisällään. Toki siis tämmöinen filosofinen ateismi oli tosi harvinaista, vaikka siis tämä mainitsemani Celsus olikin sieltä jo 200-luvulta. Eli keskiajalla ateisteja ei käytännössä ollut, ja filosofisessa mielessä tai oikeastaan muutenkaan, niin heitä ei ollut, tai no siis tavallaan oli, ja tämä tavallaan oli on kiinnostavampaa, koska se mun mielestä avartaa myös sitä, että mitä tämmöinen ateismi myös nykyaikana on, ja siltä ehkä saa kauniimman ja paremman kuvan siitä kokonaisuudesta kuin pelkästään katsomalla sitä sanavartaloa, että ateismi ei Jumala uskoa, ja sitten silleen ateistit ei usko Jumalaan, piste. Ja tavallaan se jättää pois paljon asioita, jotka hyvin voimakkaasti liittyvät ateistisuuteen, jos eivät suoraan määritelmällisesti, niin muuta kautta. Tämä Ryyriä on nostanut tästä historiallisesta näkökulmastaan esimerkiksi esiin sen, että keskiaikainen firenseläinen pastori valitti sitä, että hänen elämässään on joka päivästä, että joku hullu tulee kyselemään, miten Jumala voi olla olemassa. Ja tämä hulluus on tavallaan hauskaa, koska siis Ryyriä kertoo, että keskiajan ateistit on ollut hyvin tietynlaisia, ja miten itse asiassa näillä keskiajan ateisteilla on samoja piirteitä kuin litteän maahan uskovilla modernina nykyaikana. Ateisteilla on ollut yleisesti ottaen epäileväinen mieli, eli ne on epäilyauktoriteetteja, ne on semmoisia kavereita, jotka on vähän silleen, että joku yrittää koijata mua. Et niillä on vähän semmoinen jopa antisosiaalinen luonne. Ja sitten ne on ollut egoistisia ja itsellisiä, eli siellä on semmoinen tietty yksilöllisyys yhdistettynä sellaiseen egoon, että mä nyt osaan paremmin kuin kaikki asiantuntijat. Ja sitten tietysti tätä tukee heikko koulutus, eli he ei välttämättä ole edes tienneet, saati ymmärtäneet jotain ontologisia todistuksia, joten he on vakuuttunut siitä ateismistaan sivistymättömämmältä pohjalta. Toki siis ateistit on voineet olla mahtimiehiäkin, että tässä mainitaan esimerkiksi tämä Fredrik II, joka vaikutti 1200-luvulla, ja hän oli siis keisari ja äärimmäisen vaikutusvaltainen ihminen, ja hän synnytti ison riidan paavin kanssa. Paavi syytti häntä jumalattomuudesta, koska Fredrik II syytti Jeesusta, Muhammadia ja Moosesta huijareiksi. Tämä on muuten kiinnostavaa oikeasti, koska siis nykyään konservatiivien puolella puhutaan jatkuvasti siitä juudeokristillisestä kulttuurista, ja usein tässä on aika selvää, että ne puhuu oikeasti pelkästään kristillisestä kulttuurista, koska tähän tulee pukkeja, että ei ole ollenkaan tavatonta, että törmätään esimerkiksi lauseisiin, että ovat kiinnostuneita Raamatusta, niin kuin juutalaiset ja kristityt.
Ja niissä usein tulee just se esiin, että he oikeasti puhuu kristityistä, mutta semmoisessa roolissa, jossa kristittyjen tietyt kristilliset profetiat Israelista on sitten poliittisista syistä mukana, ja sitä sitten tavallaan laajennetaan silleen, että ne juutalaiset. On mielenkiintoinen, että nykyään ei puhuta abrahamilaisista uskonnoista, joihin islamkin kuuluisi. Mutta keskiajalla tosiaan näyttää olevan niin, että Muhammadin kutsuminen huijariksi kuuluu pakettiin. Ja myös silloin, kun tyrmistytään ateismista, eli tämä Ryyriä itse asiassa kertookin tämmöisestä pahamaineisesta ateismikirjasta, jota ei koskaan ollut olemassa. Eli oli tämä Traité de Trois Imposteurs, eli kolmen huijarin kirja. Ja siitä juoruttiin noin 500 vuoden ajan. Sitä ei koskaan kukaan löytänyt, joskus jopa tarjottiin ihan rahapalkinto, että missä se on. Mutta aina joku tiesi jonkun, joka oli kuullut teoksesta ja nähnyt sen joskus jossain. Ja juorut siitä kirjasta ja sen sisällöstä oli tosi mehukkaita. Ja tämä tavallaan avaa just sen, että tämä kirja kertoo lähinnä just siitä, miten Jeesus, Muhammad ja Mooses ovat kaikki pettureita ja huijareita. Eli just tämä tämmöinen abrahamilainen kolmikko, deset dogmas, mitä itse sama. Eli ateisteja ei tietenkään siis pitkään kutsuttu ateisteiksi, mutta tämä oli niin kuin lähimpänä. Ja voidaan sanoa, että jos keskiajalla ei ollut filosofisia ateisteja, niin oli kuitenkin sanotaanko kolmen tyyppisiä ihmisiä. Oli ihmisiä, jotka käyttäytyivät kuin Jumalalla ei olisi väliä, vaikka siis sanoisivat olevansa ihan uskovaisiakin. Oli ihmisiä, jotka moittivat kirkkoinstituutiota, pastoreita, tämän tyyppisiä juttuja jonkin verran. Sitten oli tosiaan semmoista yksittäisten doktriinien, uskomusten, rituaalien tyhmäksi moittimista. Ja nämä oli tavallaan ne isot linjat. Ja käytännössä semmoinen ehkä filosofisin ajatus, mikä on tämmöiseen jumalattomuuteen liitoksissa, niin on mortalismi, eli kuolevaisuusoppi. Ja ajatus on vaan se, että ei ole sielua eikä kuoleman jälkeistä elämää. Ja tämä on tosi kiinnostavaa, koska filosofisestihan tämä ei ole sama kuin ateismi, eli teismin kieltäminen. Sä pystyt keksimään Jumalan, joka luo ihmisen, mutta se ihminen ei elä kuoleman jälkeen. Eli toisin sanoen, mortalismi ei ole ristiriidassa teismin kanssa. Se on tietysti tosi monen uskonnon kanssa ristiriidassa siinä mielessä, että tosi moni uskonto puhuu siitä tuonpuoleisuudesta. Ja tämä on todella oleellinen juttu, koska kun kristinusko esimerkiksi on juuri niitä uskontoja, jotka keskittyvät pelastukseen ja tuonpuoleeseen ja niiden varmistamiseen, jos sä poistat teismistä tämän, te ei puhutakaan enää armosta ja sen liitoksista tuonpuoleeseen elämään, niin kristiuskosta ei oikeastaan jää hirveästi mitään jäljelle. Eli siinä vaiheessa, jos sä elät kristinuskon läpitunkemassa yhteiskunnassa ja sä oot mortalisti, sä oot käytännössä ateisti. Siksi tämmöiset protoateistit on aika kiinnostavia ja hauskoja, eli ne oli vähän itsellisiä omilla aivoilla ajattelevia epäluuloisia tyyppejä, jotka epäilivät, että auktoriteetit valehtelee heille, ja nämä tyypit oli tietysti sitten myöskin huonosti koulutettu ja mielenterveysongelmaisia, ja ties mitä muuta vastaavaa myöskin. Kouluttamattomalle epäily oli mahdollista ihan sen takia, että ne ei ollut tietoisia jostain ontologisista argumenteista, mutta samalla tietysti tämä poisti voiman siitä, että tällä moitteella oli mitään vaikutusta yhteiskunnassa. Sen takia argumentit saattoi olla esimerkiksi semmoisia, että jos transsubstantio-opin mukaan ehtoollisleipä ja viini muuttuvat Jeesuksen vereksi ja lihaksi, niin eihän kristiusko voi pitää paikkansa, kun pian ihmiset olisi syönyt niin paljon sitä ehtoollisleipää ja sitä viiniä, että tulisi semmoinen joku vuori sitä ehtoollisleipää, eikä Jeesuksen ruumiissa voisi olla enää jäljellä lihaa. Mun mielestä siis tämä argumentti, joka on siis ihan oikein, mitä ne on silloin esittänyt, niin se on jotenkin ihastuttava. Se eihän se hyvä ole. Kaikki tietää, että se Jumala jotenkin yliluonnollisesti niin kun ei toimi samalla lailla, kun sä osaat puoli kiloa sikanautaa kaupasta. Että se loppuu sen mukaan, mitä sä syöt. Mutta tämä argumentti on jotenkin niin kun delightful. Että mulle tulee niin kuin hyvä mieli, kun mä kuulen tuon argumentin, vaikka se on siis niin kuin, silleen, niin kuin, what? Ja kirkon suhde tässä olikin itse asiassa jännittävän nykyaikainen, eli ei kirkkokaan aina kaikkea lähde ensimmäisenä tappamaan. Ja kun tämmöistä jumalattomuutta oli, niin se vaan kertoi, miten huonot ihmiset etääntyvät uskonnosta ja tyhmät ihmiset etääntyvät uskonnosta. Ja jos esimerkiksi ahneet rahanlainaajat, jotka oli julmia
vihollisilleen oli semmoisia, että kirkon doktriinit on ihan tyhmiä, niin sehän vaan demonstroi, miten teismi on eettisesti ja älyllisesti parempaa. Toki siis nykyään vastaavaa tapahtuu myös siihen suuntaan, että moni ateisti naureskelee jollekin kreationisti flat earterille, joka ei osaa trigonometriaa ja pitää tätä helposti todisteena omalle asialleen. Niin kuin vastapuolen huono argumentti oli sama kuin hyvä argumentti itsellä, vaikka se tietysti ihan niin mene. Vastapuolen huono argumentti on vaan sitä, että sillä vastapuolella on huono argumentti. Toisaalta yleisin tapa moittia ja pilkata uskomuksia oli keskiajalla kuitenkin erilainen jumalanpilkka. Siis semmoinen, mitä nykyaikana itse asiassa pidetään vähän epäkohtelijana jopa ateistipiireissä jostakin syystä. Eli puhutaan ihan suorasta riemauksesta. Ja nämä oli yleisesti ottaen pikaistuksissa tehtyjä, mutta niissä oli sellainen jännä piirre. Tosi monesti niissä korostettiin omaa rohkeutta. Eli kun ihminen ei pelkää edes Jumalaa, niin hän tuskin pelkää mitään muutakaan ja ketään muutakaan. Ja tämä tavallaan vahvistaa ympäröivän kulttuurin uskontoa, eikä uhkaa sitä, vaikka näin niin opillisesti se onkin vakava juttu tavallaan, että sä kävelet siihen epäuskon reunamalle ja sitten sä katot sinne ateismin suuntaan. Mutta käytännössä tämä ei tietenkään haasta kirkkoa millään tavalla. Sen takia ehkä isompi ongelma ja haaste olikin se, että monesti esitettiin uskontokritiikkiä, ja tässä tavallinen ihminen ei amatöörit, teologioinut mitään filosofista, vaan korosti, että kirkolla on valtaa elämään, papit eivät ole kovin eettisiä, on tosi tyhmää mun mennä ottamaan joku synnin päästö joltain pastorilta, joka on tunnettu seksuaalisesta huikentelevaisuudestaan tai jotain vastaavaa. Ja papit usein puolustautuivat vedoten ei teologiaan, vaan auktoriteettinsa Jumalan edustajina. Eli jos joku tuli sanomaan, että kirkko puuttuu mun elämään liikaa, niin se ei enää kohdistunutkaan kirkkoinstituutioon ja pappiin, vaan pappi itse tuli ja sanoi, että hei, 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 Jumalan auktoriteetti. Ja yhtäkkiä kirkko itse teki niin, että se Jumala oli välittömästi mukana yhtälössä. Ja tämä on tietysti iso ongelma uskonnolle, koska nyt se ei enää ole vaan papin ahneus, vaan nyt se on kirkon ahneus, ja kirkon ahneus on Jumalan ahneus. Ja tämä on arkijärjellä helposti havaittava asia, tämä papin ahneus. Tätä ei filosofia saivarella teologisesti pois. Sen takia se terveempi kanta varmasti olisikin ollut juuri se, että korostettaisiin, että papin käytös ei ole doktriinin mukaista. Mutta tietysti, jos puhutaan oppimattomille ihmisille, niin sillä ei ole tavallaan väliä, onko papin käytös doktriinin mukaista vai ei. Jos se pappi on auktoriteetti ja sanoo, että Jumalan valta tulee minun kautta, niin no, totta kai. Ja tässä kontekstissa on tavallaan erikoista ja kuvaavaa kuulla ihmisistä, joilla on selvästi ollut aika vahva moraalinen selkäranka. Keskiajalla on poltettu ihmisiä roviolla sen vuoksi, että he on uskoneet, että messu on tyhjä rituaali, papit on huijareita ja Raamattu on vain sosiaalisen kontrollin väline. He olisi voineet valehdella inkvisiitio edessä, mutta he eivät ole. Marttyyrius ei sekään vaadi teismiä. Tämä ei tietysti yllätä. Moni aina ajattelee, että kuoleman edessä moni ihminen taipus, mutta ihmiset ei taivu kuoleman edessä oikeasti. Ja se näkyy, jos katsoo esimerkiksi kaksintaistelujen historiaa, että kaksintaistelu on käyty ihan naurettavista syistä oikeasti. Se vaan niin kuin on se, että jos ihminen on vakaasti jotain mieltä ja siinä on joku moraalinen närkästys mukana, niin hyvin moni on valmis ryhtymään marttyyriksi. Sillä ei tavallaan ole mitään todistusvoimaa minkään mun kanssa kuin, että toi tyyppi on tosi monomaanikko ton kanssa, että se ei ole mikään totuustesti, että se tyypillä on kova vakaumus ja se on valmis kuolemaan sen puolesta, niin se on mikään tosiasia väitteen vahvistaminen tai muu. Mutta se on tietysti ihan hauskaa huomata, että sitä on tosiaan ollut. Ja mulla tavallaan tässä on sellainen pointti, minkä mä haluaisin tuoda sieltä keskiajasta nykypäivään. Ja se mielenkiintoinen juttu on se, että jos pyhäinhäväistys ja jumalanpilkka on semmoisia, jotka kumpuaa vihasta, ja tämä viha on usein semmoinen, että kristitty helposti tulkitsee sen itselle parhain päin. Eli kun joku esimerkiksi on vihainen militantti ateisti, niin se korostaa uskovaiselle sitä, miten Jumala on tämän ihmisen mielessä ja huulilla tavalla, joka tavallaan korostaa sitä, että miten tärkeä se Jumala on. Samoin, jos joku viittaa johonkin pahan ongelmaan ja syyttää Jumalaa, ja vihaa Jumalaa, kun maailmassa on niin paljon kärsimystä, niin silloinhan se korostaa Jumalan mahtia, kun kaikkivaltiainen on se Jumala, kun sitä kerran pidetään vastuussa ties mistä kärsimyksestä, ja pakkohan sen olla olemassa, kun sitä vihataan. Ja
tämä tavallaan niin kuin korostaa sen, että ateistit ei tietysti koe tätä argumentistoa näin, ja se tuntuu jopa vähän olkiukottavalta varmasti heille. Mutta tämä ilmapiiri on sellainen, että se on helppo teistin tavallaan vaan lakasta syrjään. Ne kovemmat haasteet on muualla, eli juuri esimerkiksi siinä, että uskonto tekee epäeettisiä asioita. Ja tähän näkyy mäkissään monesti sellaisia videoita, joiden filosofinen pohja saattaa olla se, että ne luettelee kaikkia kuolemia, joita Jumala on Raamatussa aikaan saanut. Eli tehdään semmoinen ajatus, että Jumala on murhaaja. Ja filosofisesti en mä tiedä, mä en voi niihin oikeastaan sanoa mitään muuta kuin, että Jumalalla täytyy olla piru iso leveli, kun sillä on noin paljon expaa, jonka se on saanut tappamalla noita tyyppejä. Että sillä on varmaan hirveät skillsetit ja kauhean hyvät statsit, kun se on noin kauhean murhaaja. Ja mä sanon tämän ihan just sen takia, että filosofisestihan se ei missään nimessä ole argumentti ateismin puolelta. Mutta samalla me huomataan, että se on nykyaikanakin äärimmäisen vaikutusvaltaista. Eli kirkon ja Jumalan epäeettisyys on itse asiassa tosi voimakas argumentti vastustaa esimerkiksi kristinuskoa ja kaikkia niitä Jumalan kuvia, jotka kuvaavat sitä maailmaa jonain tällaisena rakkaudellisena paikkana. Ja mä haluaisin oikeastaan huipentaa tämän siihen mortalismin filosofiaan, koska mortalismi on tavallaan pelottavampaa kuin puhdas ateismi, koska jos me mietitään, mitä esimerkiksi kristinusko meille antaa, niin sehän antaa meille puheen moraalisesta Jumalasta ja merkityksellisestä inhimillisestä elämästä. Ja sitten kun me mietitään kaikkea tätä mahtipontista, niin se normaali elämä tuntuu todella toisenlaiselta. Ja tässä ilmapiirissä tavallaan on semmoinen, että siinä on iso jännite kaikille. Ja tässä ilmapiirissä ajatus omasta lopullisesta kuolemasta synnyttää tietyn näköistä ahdistusta, jota vastaan ei kristikunnassa oikein osata taistella nykyaikanakaan. Tai itse asiassa ne jopa pahentaa, ne kaivaa kuoppaa. Kun sä kerrot näitä tällaisia mortalistisia argumentteja, niin nykyaikainen moderni kristityki kaivaa lapion, että voi kaivaa sen ongelmansa syvemmälle. Ne rupeaa argumentoimaan sellaisilla tavoilla, jotka pahentaa sitä emotionaalista ongelmaa todennäköisesti heillä itselläänkin. Jos me mietitään ihmekertomuksia, niin ne on tosi kaukana arkielämästä, ja maailma meidän ympärillämme näyttää merkityksettömältä just sellaisella tavalla, että jopa nykyajan kristityt tulee selittämään, miten me tarvitaan se Jumala, tuon puoleen ja pelastus, koska muuten elämässä ei olisi mitään mieltä ja merkitystä ja kunnollista. Tämä elämä ei riitä, ja sen takia me tarvitaan se Jumala. Ja se on tosi toistuvaa argumentti, että mieti sitä taivasta, että tämä sun nykyään elämä, niin se on jotenkin semmoinen, että se ei tunnu riittävältä, että sulla on se työpaikka ja sä käyt siellä ja se ei tunnu merkitykselliseltä. Ja tämä argumentti itse asiassa alleviivaa emotionaalisella ja itse asiassa myöskin älyllisellä tavalla sen, että hei, mortalismissa on iso pointti. Ja tämä on tosi kiinnostava, koska siis tämän ei tarvittisi olla edes älyllinen, mutta tämä veto on myös älyllisesti. Mortalismi avaa haasteen elämämme luonteesta. Ja kaikki kristittyjen puolustukset tästä on itse asiassa semmoisia, että ne vahvistaa sitä mortalismia. Että kaikki ne argumentit siitä, että miten sitä Jumalaa tarvitaan merkitykselliseen elämään ja muuhun, niin se alleviivaa just sitä, että miten se meidän maailma ei tunnu semmoiselta kauhean niin kuin merkitykselliseltä. Ja siinä mielessä mun mieleeni tulee esimerkiksi tämä McGowaninkin kertoma kuvaus siitä, miten inkvisiitio haastatteli naista, joka oli tullut ateistiksi nähtyään ystävänsä kuolleen. Semmoisella tavalla, että tälle naiselle oli syntynyt vahva ajatus siitä, että tämä kaveri on todella kuollut, ja tuosta tilasta ei kukaan palaa takaisin. Ja mä voin sanoa, että semmoisen kokemuksen, jos kristitty saa, ja sillä avautuu tämmöinen mortalismin kuilu, että jos näkee vaikka junan alle hypäneen ihmisen tai jotain, niin siitä avautuu semmoinen emotionaalinen maailma, jonka jälkeen sä et enää käytännössä pysty palaamaan kristinuskoon. Ja vaikka sä yrittäisitkin, niin kristityt tarjoaa vasta-argumenteillaan sulle emotionaalisen ja älyllisen pohjan sille, että se palaaminen ei ole tuntetasolla järkevää eikä myöskään älyllisesti perusteltua. Tämä on mielestäni jännä asia, koska tämä varmaan selittää enemmän kuin moni haluaisi tietää tai ajatella näistä jutuista.